Rauli Taaranko. Rauli Taaranko. Rauli Taaranko. Rauli Taaranko. Rauli. No Anneli täällä, hei. Hei hei. Kuule, saiskohan vielä semmoista laulua kuin Anneli Tango? Hetki, etsin sen. Kuka sen esittää? Seppo Vanski. Joo, se on tämä Anneli, Anneli, Anneli. Niin, justiin. Joo, otetaan se. Kolme laulua saisit. Aha. Niin tuleeko muita toivoita mieleen? Anteeksi, mitä? Niin kolme kappaletta saa toivoa. Toivoa. Joo, kolme. No sitten no tää oli tämä Anneli, Anneli, Anneli. Joo. Sitten hetkinen. Tähän mä nyt sitten toivoisin. Sanoppa kaksi laulua, saa toivoa. No sinisen taivaan sateenkaari. Sinisen taivaan sateenkaari. Janne Tulkki. Joo. Joo, Janne Tulkin, joo. Joo, ja vielä yksi. Ilma ja Onni. Jaakko Teppo. Ilma ja Onni Jaakko Tepolta tuohon vielä. Ja nyt on vähän pitkä jono, tulee noin 1:30. Aha, selvä, okei. Juu. Tässä kun aaton iltaa istutaan, jos ollaan hereileviä, niin kuunnellaan. Hyvä, kiitoksia teille. Kiitos, hei. Hei hei. Amadeus Jeriku Niemi -orkesteri toive laululla Amado Mio. Nyt Seppo Hanski, Anneli, Anneli, Anneli. 1:30 mennään täällä jo. Okay. Sinisen taivaan sateen kaaresta lauloi Janne Tulkki. Jaakko Teppo jatkaa tarinalla Hilma ja Onni. Hilma ja Onni. Voi että, kun on pitkä viesti.